Moikka. Hyvää uuden vuoden aattoa. Video tehdään joka päivä, tai siis joka sunnuntai, koska video tehdään joka sunnuntai. Nyt osuu parikin pyhäpäivää peräkkäin, mutta kuitenkin. Amigaa ajattelin tänään ja nimenomaan näitä uusia homebrew-juttuja, jotka on mielenkiintoisia. Sitten taas sopivan ajan tullen käydään läpi sitä backlogia, näitä vanhoja pelejä, mistä on niin kuin varmasti monella nostalgisia muistoja, mutta nämä on kiinnostavia minusta. Ja nyt on tullut jotakin JOTD, jonka peleistä tein uuteen Retro Rewindiin juttua, niin on omistautunut näiden vanhojen arcade-pelien kääntämiselle. Ja nyt on sitten tästä Atarin Tetriksestä tehnyt Amiga 1200-selle versioon, ja siksi 1200-selle, että siinä on värejä enemmän kuin normaali Amiga pystyy näyttämään, eli sen takia sitä agaa. Eli hänen kommenttinsa mukaan olisi sinällään mahdollista varmaan tehdä, mutta sitten se olisi näin suora käännös, ja joutuisi kirjoittaa uudestaan isoja osia tästä pelistä, joten 1200-selle. Ja itsistä löytyy, ja maksu on jälleen vapaaehtoinen, heitin muutaman euron, kuten olen taparani pitänyt. Beta vielä, jotain pieniä bukeja ainakin kattelin tuossa, että tekstit menee vähän hassusti, mutta ihan riittävän hyvin tuntuisi toimimaan. Tosiaan Tetrishän silloin, kun se tuli, kehitettiin Neuvostoliitossa ja sitten sinne meni porukka jonossa ostamaan niitä oikeuksia. Ja vähän jäi epäselväksi, että saiko se tekijä sitten oikeastaan lopulta, otan pikkusen noista äänestä pois kumminkin, niin saiko se tekijä sitten oikeastaan lopulta kunnon korvausta koskaan, se oli vähän semmoinen. Tappiot on yhteisiä, mutta voitot omia periaate siellä Neuvostoliitossakin. Mutta kuitenkin niin Mirrorsofthan teki noi kotikäännökset. Ja sitten Atari teki oman kolikkopeliversionsa. Ja Sega oli jotain oikeuksia. He teki tiettyjä Tetris-pelejä. Ja aikamoista settiä. Jee. Ja tässä tosiaan on kahden pelaajan peli. Ja niitä Segan Tetrixia on näkynyt ainakin noissa, muistaakseni Games Done Quickissa on joskus ollut semmoinen showcase, missä sitä on pelattu. Ja pelihalleissa tietenkin tätä Atarin. Ja sitten oli semmoinen, että Atari teki niinku sen Tengen Tetrixen Nessille vähän niinku luvatta. Ja olikohan niin, että Mega Drivellekin oli sitten versio, joka oli vähän niin ja näin, ja se nyt vasta sitten ihan hiljattain jollain tavalla julkaistiin. Kauhean kallista se oli ainakin. Mutta tämähän pelaa hienosti. Vaikka mä en pelaa Tetristä hienosti, pitäisi tietysti niin kuin tehdä kärsivällisesti sitä stackia ja odottaa noita korkeita. Mä niin kuin teoriatasolla tiedän, miten Tetristä pelataan. Käytäntö on vähän huonompaa. Ja kuten Jotdin muutkin pelit, niin tää on tehty käytännössä niin kuin transkoodaamalla. Otettu se, onko se nyt 6502, mikä siinä alkuperäisessä on. Ja niin kuin käännetty se assembleri 68-tonniselle. Ja sitten assetti tietysti muunnettu tavalla tai toisella. Tämä emulaation voittokulku helpottaa huomattavasti myös tämmöistä kehittämistä. Näköjään vasen suunta vähän jäykkä tässä. Kikussa tämä on siis noinen Pro Stick 2 taas, jonka ostin eBaystä. Ja se oli ollut taas 10 vuosia käyttämättä. Niin sitten joskus ne on vähän, vaikka niitä
vetristelee, mutta se hyvä puoli on, että kun tekniikka on tämä liuska, niin se vaan paranee, kun mitä enemmän sillä pelaa, notkistuu. Niin ja alun luettelossa tietenkin nyt unohdin sen kaikista ilmeisimmän asian, eli se, että Game Boylle oli se Tetris, ja se oli, sai muun muassa oman äitini, joka ei ole mikään sillä tavalla ollut himopelaaja ihan sen takia, että edustaa suuria ikäluokkia, mutta sai hänet ostamaan Game Boyn, koska siinä tuli sen mukana, ja se sai kyllä runsaasti peliaikaa. Tuli vaan nyt mieleen, niin kuin tässäkin, näitä venäläisiä kansanlauluja. Nyt tuli ensimmäinen todella ärsyttävä virhe, että laitoin ton tolle. Myös semmoinen Aution saaren peli, että kannattaa välittömästi käynnistää Tetris, niin sitten joku ilmaantuu sinne neuvomaan. Hyvin kyllä toimii. Ja vielä pakko sanoa se, että mun tää yksi näistä Frankenstein-amikoista, niin jonka tässä nyt, kun tilanne on se, että kaikissa on vähän jotain, mitä pitäisi tutkia ja näin, ja sitten aina vaan kun ajattelee, että nyt voisi tehdä pelataanpaa, niin sitten vaan kaivelee jonkun sitten nopeasti kasaan, niin sitten vaan löin tämän ADF-tiedoston sisään, ja se käynnistyy sillä nätisti, mitä ei voi kyllä aina sanoa, mutta nykyisin pitää sanoa, että hei, hieno tanssi tuolla. Niin, nykyisin pitää sanoa, että ohjelmat kiitettävästi ottaa huomioon sen, että se potentiaalisen yleisörauta ei välttämättä ole se juuri eilen kaupasta kannettu täysin standardi Commodore-laitteisto, vaan saattaa olla hyvinkin eksoottinen. Tämä olisi kyllä varmasti mukava myös tosiaan kaksinpelinä. No nythän tulee noita. Ihan hupsuna. Tää loppuu nyt yhteen riviin, että samaa kai varmaan ottaa toi. Tappadaa. Hienoa. Ja missä tahansa tekstistähän saa venäjää sillä tavalla, että kääntää noin R-t väärinpäin. Mut joo, tää on niinku moitteeton. Nyt tietysti vielä niinku sanottu keskeneräinen, huomasin, että tossa kun se demo lähti pyörimään, niin oli jotain bugauksia, mutta olettaisin, että ne varmaan vielä fiksataan, tai sitten ei fiksata. Riippuu varmaan tekijän mielenkiinnosta, mutta tällaisenaankin täysin pelattavissa ja saa hyväksynnän hylkeen. Tsekataan, saanko me jotain muuta käyntiin. Jatkuuko sama tuuri näiden hyvien systeemiystävällisesti tehtyjen pelien kanssa? Pause ei taida olla. No sitten. Ja nyt on tosiaan suomalaisväriä. Vector Vitosen Santa's Workout 3 Silent Night. Ja tämä on Commodore 64-peli, joka on käännetty nyt Amigalle. Ja
siellä on tuttuja testaissa. Ei vaikuta arvioon. En tiennyt ennen tätä tämän lukemista, että tunnen täältä ihmisiä. Katsotaas. Ei aavistustakaan, mitä pelissä pitää tehdä. Tämäkin tulee nyt virtuaalikorpulta, joten pienet lataukset. Mä en uskaltanut ruveta tänne Jaha. Olemme. Tämä on jonkinnäköinen sokoban, mutta mitä mun pitää tehdä? LOL apua. Päästä ulos täältä. Mutta nyt mä en enää voi päästä, koska mä siirsin tuota seinää vasten. Kokeillaan nyt sitten vähän vähemmän hosuen. Ei hiljaa pitäisi olla. Siirtyykö toi? Se ei siirry. Tonne pitäisi jotenkin päästä niin, että saisi turpattua. Mä nyt oletan, että pitää päästä ovesta ulos. En tiedä mitään. Noni. Joo, tää nyt oli ainakin... Joo. Tuota koiran viereen ei saisi ihan mennä. Näin mun ei tarvitse mennä sinne koiran viereen. Mutta nyt, menkääs nyt pois. Hui. Miten toi on edes mahdollista? Nyt ei oteta sitä... Ei oteta sitä samaa taloa. Ehkä. Tallennus kuulostaa armolliselta kyllä. Tällä perheellä on aika paljon koiria. Mikäs? Joo, eli siinä on niin kuin rajallisen määrän aikaa saa olla tuossa koiran vieressä, mutta ei liikaa. Nyt pitää päästä niin kuin nopeasti. Joo, pitää odottaa, että se laantuu ja sitten mennä. Hyvä. Tuosta saatiinkin varmaan resetoitua. Niin tuonne joulukuusen luokse pitäisi päästä, oletetaan näin. Jee. Pitäis nyt poistua sit vielä. Voi hitto. Mutta on saa tehtyä Metal Gearit, että poistuu, niin heti saa nollattua ton. Nyt pitää odottaa cooldownia.
Yes. No niin. Extra life. Hyvä, se on nyt yksi. No, täällä on nyt kissoja. Miksi kissoja kiinnostaisi? Ahaa, täällä nukkuu ihmisiäkin. Oos nyt hiljaa. Pitää saada toi joteskin tosta. Katon tässä, onko jotain mahdollista reittiä, millä mä pääsisin hakemaan tuon. No ei se ole välttämätön, mutta kiva se kyllä olisi. Pitääkö tonne edes päästä tonne ulko-ovelle, jos menee tuolta? Kyllä, tämä riitti. Pöh. Joo, nyt mä alan niinku tajuta tän systeemin. Eli kyllä kyseessä on vähän niinku Sokovan. Ja on 24 taloa, niin tästä ainakaan tekeminen lopu. Onkin paha, kun pitää miten tonne nyt edes pääsee? Tää jotenkin tuota yläkautta. Ole nyt! What happened? Ai se meni, ehti mennä punaiselle. No joo, tämä maksaa muutama euron ja on rahan arvoinen, hauska puzzle-peli sitten kun tajuaa tämän systeemin. Oletettavasti tämä vaikeutuu, mutta hyvä, hienoa, hyvä Suomi, hyvä Amiga. Suureksi yllätyksekseni sainpas vielä tämän viimeisenkin käyntiin ilmeisesti, tai ainakin tässä tuli jo alkulogo. Tämä on kiehtonut mua, koska tämä L'Abeille de Meaux on ollut jännittävää. Se on esiintynyt monta kertaa, sanottu, että se on tosi hyvä peli, ja mä en ole sitä koskaan pelannut. Joten nyt kun tuli Abyss of the Dead, tämmöinen Amiga-versio, missä on originaali alternative, niin ajattelin, että no nyt vihdoin tsekataan. Katsotaan, mikä on alkuperäinen. Tämä on ilmeisesti... oliko tää Spectrumille? Vai oliko tää... Vai oliko tää Kuusnepalle? Nyt minä en muista. Anteeksi tietämättömyyteni. Mutta tämmönen kumminkin. Ja nyt tästä on listettu Amiga-versiokin. Niin sitten vihdoin viimein hankin. Mutta ei tämä kyllä nyt kauhean originaalta näitä sikäli, että nämä grafiikat on paremman näköisiä. Okei. Nyt pitää vaan ilmeisesti paeta, koska muuta ei voi tehdä. Nyt toi pidättelee niitä vähän aikaa, toi ovi. Ilmeisesti tämä original tarkoittaa tässä kuitenkin sitä, että tällekin on tehty niin kuin uudet grafiikat, mutta tämä tarina pysyy niin kuin samanlaisena. Koska
koska en mä usko, että nämä musiikit ja muut niin on huija. Mutta pakko sanoa nyt heti, että onpas muuten sulavasti pelaava peli. Vaikka ton olisi saanut kyllä Amigalla smoothistikin toimimaan ton ruudunvaihdon, niin siitä huolimatta. Niin, tää siis kontrollit toimii älyttömän hyvin, sanoo hän ja kuolee välittömästi, mutta se nyt ei vaikuttanut siihen. Vaan tosi responsiivinen, hyvän tuntunen. Tuosta tapahtuu, että saa elämän. Okei. Okay. Ei täältä ryhdy mitään tekee vielä. Nämä lataustauot on vähän häiritseviä. Okei, jos kuolee, niin se on sitten tohon noin. No tämä on vähemmän hieno kohta tuossa, että se... Olenko soittanut sitä kelloa? Olin, koska ei se enää uudestaan soin. Miten tuosta pääsee? Jotenkin... Näin. Voiko näin liikkua? Voi. On vaan hitaampi. Noni. Mitäs nyt? Olispas kiva, kun nämä saisi kiintolevylle. Okei. Vähän tämmösiä niinku... Niin. Castlevania 2 tyyppisiä vihjeitä. Joo, niitä pitää varmaan kerätä 12 sitten. Onkohan mulla nyt se, on näköjään. Siis mä tästä menee alaspäin, joo. Ja tuollakin on tommonen risti. Tämä on muuten ketterä kaveri hyppäämään. Ei liian helppo. Ollenkaan. Olisinko nyt kuollut, niin sitten voisi kokeilla sen alternative. Niin selviää sekin. Joo, tämä pitäisi kyllä asentaa VHD-loidilla kiintolevylle, koska siis nyt eihän tämä oikealla korpulla ole vaan tämmöisellä Gotek Flash Floppy korpulla, mutta kumminkin se lataa nyt alternative. Näyttää itse asiassa aika samanlaiselta, onko nyt sitten tässä ehkäpä tehty joitakin muutoksia. Aloitamme pakenemisella. Ei. Okei, tämä menee päinvastaiseen suuntaan. Mitäs täällä lukee? Okei. Mielenkiintoista.
Rip. Joo, eli alternative tarkoittaa tässä nyt sitten vaan toisenlaista kenttäsuunnittelua. Mä en jotenkin pääse irti siitä, että toi tuossa musiikissa on niinku James Bond sointukulku. Mitenköhän täältä nyt pitäisi lähestyä? Näin selvästi. Mutta tänne ei pääse, että sikäli tein turhaa työtä. Kyllä tässä niin kuin jotain vitsiä on. Kyllä mä ymmärrän, miksi tässä niin paljon pidetään, mutta vähän liikaa on semmoista platformer-juttua, mistä mä en niin nautin, koska mä en ole niin hyvä pelaamaan. Niin kuin tämmöstä. I could do without that. Hehe, jättijyrsiä. Täällä on räjähtäviä jyrsijöitä. Tonne ei kun pääsipäs. Joo, eli tässä on niin kuin vaihtoehtoinen lähestymistapa. Nää latautuu vähän turhan pitkään. Mutta joo, kyllä on, laatua on tämäkin. Siis niin kun täytyy aina ottaa se huomioon, että nyt kun näitä tässä pelaa ja arvioi, niin niitä arvioi niin kun sitä vastoin, että tässä on niin kun esimerkiksi kaupallisista Amiga-peleistä niin 30 vuotta kehitetty juttuja ja näin. Niin, jos tämmöistä jotain olisi ollut, tämmöistä mitään olisi ollut silloin, kun oli ajankohtaista, niin tämmöistä olisi niin kun fanittanut kuin hullu huuroa, joten hienosti tehtyä ja toki se 8-bittiset juuret niin kuin näkyy tässä, mutta ei huonolla tavalla. Ei ehkä 100% mun peli, mutta arvostan silti tämäkin itsistä muutaman euron ostoksia. Tämä vastoin odotuksena tämä kokoonpano toimi nyt tämän videon läpi, joten painamme stop recording ja olemme tyytyväisiä. Kiitoksia jälleen pelataanpa vuodesta. Tilaajakin on tullut lisää ja niistä maratonivideoista on tykätty. Jossain vaiheessa koostan lisää, mutta niissä on se ongelma, että aika monen systeemin kanssa mulla on sekä 50 että 60 fps, tai siis 25-30 fps pelejä ja videoita, niin silloin niiden niputtaminen yhteen ei olekaan kauhean yksinkertaista. Ja sit voi olla, että on ihan eri formaatissa tehty ja näin, niin sen takia pitää vähän miettiä. Mutta kun ehdin ja voin, niin teen lisää. On ollut kiva, että olette tykännyt niistä maratoneista. Ja pakkohan se on sanoa, että jos viitsitte tykätä videosta, kommentoida siihen jotain, niin kyllähän se eri tavalla nousee. Se on toki siis ihan hirvittävä penalti tulee näihin videoihin sitten, että näihin ei tule mainoksia. Mutta minä en laita niitä mainoksia. Tämä ei ole, se ei ole mulle niin tärkeä asia. Mutta niihin pitkiin mä laitan sen takia, että muuten ne hautautuu ihan totaalisesti. Joten se on vaan niin kuin pakko sen algoritmin takia, että se on tehtävä. Mutta niin ei mitään. Parempaa uutta vuotta. Kiitoksia, että jaksatte seurata näitä retkiä. Ja katsellaan taas. Moi!